Että te olette ihan oikeassa, että oli pakko tehdä erilaisia leikkauksia. Ja te teitte, ja teidän leikkausprofiili on tietynlainen. Siellä on leikkaukset, jotka koskevat kaikkia kansalaisia. Mutta sitten siellä on sellainen leikkausten suma, joka kohdistuu tavallisiin lapsiperheisiin. Se, että te otatte lapsilisistä 120 miljoonaa, sen lisäksi sitten vielä asuntolainojen korkovähennysleikkaus koskee velkaisia lapsiperheitä. Ja tämän lisäksi sitten vielä kotihoidon tuen ratkaisut, jotka nekin koskee erässä tapauksissa erittäin rankasti lapsiperheitä. Nämä kaikki yhteensä muodostaa kokonaisuuden, että minusta voi ihan hyvällä syyllä sanoa, että leikkausten painopiste on selvästi lapsiperheissä. Minusta näin ei voi sanoa, koska miten sinä perustelet? Lähdetään vaikkapa siitä, että työnverotuksen inflaatiotarkastukset jätetään tekemättä. Ne kohdistuu kaikkiin progressiivisesti. Sen mä tunnustin näin. Pääomaverotusta kiristetään, solidaarisuusverojen voimaan. Siis siellä on hyvin paljon sellaisia elementtejä, jotka tekee sen, että tämä koskee joka puolelle. Ja on ihan selvä se, että tämä tuntuu siis myös suomalaisissa kotitalouksissa. Näin on, koska me joudumme tekemään säästöpäätöksiä. Mutta kaiken lisäksi lapsiperheet saavat vielä erityisiä. Lapsiperheiden kannalta on kaikkein oleellisinta nyt se, että me pystymme pitämään meidän hyvinvointipalveluistamme huolta. Se, että tämä meidän yhteiskunta pelaa, ja siihen tarvitaan se, että meillä on päätöksentekokykyä ja me saatiin tämä kokonaisuus kasaan ja Suomi menee eteenpäin. Okei, sitten Backman ja